Petteri Nokelainen, tervetuloa Lappeenrantaan. Kesäinen keli pikkuhiljaa alkaa jäävalmistua kohta kisapuistossa. Minkälaisia ajatuksia tämä Lappeenrantaan siirtyminen herättää? No kiitos ensiskin ja hyviä totta kai. Kotia on aina helppo tulla. Niin puhuit tuossa, että ei ollut mikään hetken mielijohde. Tätä ilmeisesti kypsyteltiin aika ajan kanssa tätä päätöstä. Joo, tai sanotaan näin, että Ana ja Peksi soitti jo aikaisin keväällä, että mulla oli selkäleikkaus jouluna ja pitkä toipuminen siitä, niin siinä kerkesi kyllä funtsailla ja mikä itsellä oli tosi tärkeää, niin puhuttiin heidän kanssa ja he tajuaa tilanteen, missä mennään, niin se oli aika helppo päätös sitten loppupeleissä, kun alkoi tuntua siltä, että pystyisi hyppää joukkueen mukaan. Jos ajatellaan tätä aikaa, minkä olet nyt ollut poissa, niin 10 vuoden kierros, siellä on MM-kultaa tullut, mutta mitäs muita tuommoisia muistoja, mitkä nousevat päällimmäiseksi, sieltä löytyy? No totta kai NHL. NHL oli hieno aika, ilman muuta ei voi oikeastaan muihin sarjoihin verratakaan, että se on pelaajaunelma ja se on sarjassa omassa kastissaan, että ne oli tosi hienoja vuosia siellä ja totta kai MM-kulta. MM-kulta oli tosi iso juttu kans siellä, että paljon hyviä muistoja. Ja kun olet kiertänyt maailmaa, niin oletko ehtinyt kuitenkin seuraamaan Saipaa ja Saipan otteita tässä ajan aikana? No joo, totta. Jos totta puhutaan, niin vähän liiankin hyvin noiden loukkaantumisten takia, että muutamana keväänä tullut katsottua pelejä, kun pitäisi olla ollut pelaamassa, niin silloin on kerennyt kisapuistoa katsoa. Ja onhan se ollut yksi myöskin, totta kai se on pelaajallekin hieno nähdä ja helpottaa päätöstä, kun näkee, että joukkueessa on niin kuin tosi positiivinen ilmapiiri ja mennään oikeaan suuntaan ja pelaajat nauttii siellä, niin se on tavallaan, mitä enemmän näkee näitä joukkueita, niin se voittaminen, se on tosi tärkeää. Se muuttaa kaiken. Se on joko hyvää tai pahaa ja voittaminen ja häviäminen, siinä on se ero. Sä oot joutunut tässä vuosien varrella myös näihin loukkaantumiskyselyihin vastailemaan liiankin kanssa, mutta nyt ilmeisesti kuitenkin näyttää siltä, että kroppa on kunnossa. No joo, siis kaikki tuntuu hyvälle ja selkä on leikattu ja eteenpäin mennään, mutta siinä on prosessi on vielä kesken myöskin, että se on selvästi, että se tulee vaatia aikaa ja se tulee vaatia paljon kärsivällisyyttä ja työtä ennen kuin kaikki, puhumattakaan sit siitä pelikunnosta, että pääsee muiden jätkien kanssa pelitatsiin, mutta se tulee ottaa sitten. Se ei tule millään muulla kuin pelaamalla, että se tulee sitten ajastaan, mutta innokkaasti eteenpäin, mutta maltilla myös. Malttia tarvitaan ja se varmaan lienee tuo yksi kauden päätavoite on, että pääset pelaamaan se ehjän kauden. Joo, ja nimenomaan se isoin tavoite, että ensin lähtee siitä ja loput kyllä on huomannut, että sitten kun olet terveenä ja teet hommia, niin tulokset kyllä tulee, että kyllä se sieltä lähtee, mutta se on ensin pitää tehdä se järkevästi töitä ja eteenpäin, niin loppu hoituu itsestä. Otetaan tähän loppuun vielä tällainen hieman keventävä monivalinta kysymys. Kun ajattelet uraasi, niin ensimmäinen liigamatsi, ensimmäinen NHL-matsi, ensimmäinen NHL-playoff-matsi, se MM-finaali vai ensimmäinen liigamatsi kaudella 2015-16? Missä on suurimmat paineet nokelaisella? Suurimmat paineet? Jaa, sanotaan näin, että ei sitä oikein kaukalossa ehkä jännitä niinkään, mutta missäkään noista olisi jännittänyt kaiken eniten. Se on varmaan ollut joko ensimmäinen NHL-matsi tai MM-finaali. Kiitos ja tervetuloa vielä kerran. Kiitos paljon. Kiitos.